Poimintu, terve. Se on syyskuun loppu. Ja sehän tarkoittaa, että läskikausi on jo ihan täysin käynnissä. Liiket ja kaikki on alkanut, mutta minä olen tuolla puulaakisarjassa ja olen huoltojoukoissa. Ja olen toistaitoisten pelaajien luistimia, jotka on tullut koko päivän kylmässä hallissa. Niin arpa, siihen tulee kylmä, hytisyttää. Jotakin sitä pitää maistaa, että saisi vähän lämpöä päälle. Tuossa pitäisi vielä traktorikin lyö nippu, kun jää eilen remontti keski, kun päivävalo loppu. Mutta, katsotaanpas. Nyt olisi tämmönen disaronno. Mä oikein tiedä sitä mitään, mun sisko antaa mulle. Ei ole sukukaan vielä hylännyt minua, vaikka tämmöstä velkia pian vielä. Joo, aika siinä 28 volttista ja italialaista takikkamaahan tää on. Ihan mielenkiintoista, en tiedä yhtään, ei minkälaisia ennakkoajatuksia mitä tää on. Tuoksu vähän Dr. Pepperille. Se on kyllä ehkä paras limonadi mitä on saatavilla. No juoni niin kokonaan kun kerran alettiin kaata, turhaan tänne jättää mitään pisaroita. Joo, just niinku Dr. Pepper. Tähän on aivan tästä niinku todennäköisesti ei tule mitään huonoja pisteitä. Korkkikin on tämmönen oikein hieno. Tämä saa niinku heikommallakin puristusvoimalla varustettu ihminen auki. No niin, katsotaanpa. Disaronno. Liköriä. Aika makeaa, mutta joo, maku on Dr. Pepperimäinen. Mikähän siinä on se mauste siinä Dr. Pepperissä, mikä sen tikkisen hyvä mau. Tai kirsikkaa siinä vissiin ainakin on, mutta on siinä jotain muutakin. Tämä oli oikein hyvä. Joo, ei tästä kyllä, nyt niinku pahuuspistettä heru ei yhtäkään. 0-5. Moro.